Mä en huutanut, kun mä olin ihan silleen. Se pudotti vikarin. Ei saa huutaa siinä! Se on kamalaa. Se oli liian aikaisin. 130 luokan päättävä. Mutta se on oikeesti silleen, että ei... Mimmi. Me saatiin olla. Joo! Mä just sanon, kun mulla on hirveä hyppystressi aina, kun se on nyt, että agirovet on niin hitaita nyt sen, ettei oo mitään mahiksia, mutta sit hyppyksellä periaatteessa on mahiksia, niin sitten me ihan semmoiseks kivikovaksi stressipalloksi. Miten sä teit ton 3-4? No mä tein se, mä menin tonne ostamaan vastaan. Ja just sit puhuttiin, että se on vähän silleen riski, kun jos on vähän niinku, että se helposti kuitenkin valuu tai silleen. Joo, ja sitten kun Juho miettii sitä, että jos olisi mennyt ottaa kildaa vastaan, se miettii, että ettei tuu sit renkaa ohi. No mullekin tässä tuli, kun se lähti tulee, niin yhtäkkiä se menikin silleen sen renkaan toisella puolella. Mä olin silleen, että helvetti. Joo. Mutta selvästi tossa pitää valssit tarpeeksi